No sählää tie vie tiedät sinulle tuttuun paikkaan, eli suomalaisen jääkiekon pyhättöön Tampereen Hakametsään. Herättääkö paluu Tampereelle tunteita? Kyllä se todellakin herättää, että varsinkin itsellä, kun jätkät kävi jo Ilvestä vastaan pelaa Hakametsässä, mutta mä olin silloin pelikielossa, että tää on oikeesti ensimmäinen vierailu takaisin Hakametsässä viime finaalien jälkeen, kun viimeisen kerran siellä pelasi, että kyllä se herättää pientä latinkia. No lauantaina vaasalaisilta jäi luu käteen täällä Mikkelissä. Missä asioissa lauantaina onnistuttiin ja missä voitaisiin vielä parantaa? Voittaa peli, se onnistuttiin, että sen verran täytyy olla kyllä rehellinen, että oltiin huonompi joukkue kyllä siinä pelissä, että maalintekopaikat oli aika selkeästi kaverille ja he pelasivat hyvän pelin, että voitettiin erikoistilanteiden ansiosta ottelu silloin ja pisteet jäi Mikkeliin, että sillä lailla kuitenkin itse sillä pelin sisällä meillä on kyllä paljon parannettavaa, että semmoinen pieni röyhkeys ja sitten noin maalintekotilanteissa niin semmoinen kliininen viimeistely tietysti ja se, että oikeasti halutaan tehdä niitä maaleja. Nyt on vähän näyttänyt rumalta tuolla Lappeenrannassa ja sitten täällä kotipelissä, että siellä on ollut veskareilla yhtä torjuntaa erässä, että se tarkoittaa vaan sitä, että vähän siirrellään liikaa. Että kyllä me kuitenkin hyökkäyksiä ollaan päästy, mutta siirrellään liikaa. Että nyt semmoinen pieni tylyys siihen homma. No puoliväli hämöttää kovaa vauhtia. Missä mielestä se mennään joukkueen? No ihan hyvässä vaiheessa, että ollaan niinku ihan kilvassa mukana ja sillä lailla hyvissä asetelmissa, mutta että kyllä pystytään paljon vielä mun mielestä parantaa kuitenkin joukkueena, että pystyttäisiin raapimaan tasaisesti niitä voittoja ja sitä kautta kuitenkin kehittämään koko ajan sitä omaa pelaamista. Että kyllä mä sillä lailla on luottavaisin mieli, että nyt ollaan tietysti saatu vähän niin kuin joukkueen hyvin kasaan ja nyt pitää tietysti olla jo pikkuhiljaa se oma peli kuossa ja kaikkien pitää tietää, miten tämän vuoden Jukurit pelaa. Että kyllä siellä, mä kuitenkin näen, että siellä on vielä paljon semmoisia juttuja, missä voidaan parantaa, mutta että jätetään ne kuitenkin kertomatta laajemmalle yleisölle, niin niitä ei oteta heti pois.